Moi kaikille! Mun nimi on Darja ja mä pidän tämän päivän Gimaran Free Zoomin. Ja kysykää, jos ette ymmärrä. Tänään puhutaan todella paljon. Ja tämän päivän aihe on etätyö ja lähityö. Ja aloitetaan ensin lämmittelyllä ja katsotaan, mitä osaatte kertoa näistä sanoista. Mitä tarkoittaa työ, ansiotyö? Tiedättekö? Nämä tarkoittaa samaa asiaa. Voin auttaa. No, ansiotyö, se on varmaan palkka vai? Kyllä, kyllä. Eli se on työ, josta saa palkkaa, eli rahaa. Eli ansio tarkoittaa income. Ansiotyö, eli työ, josta saa palkkaa. Hyvä. Eli työtä voi tehdä myös ilman, että saa palkkaa. No, mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että on lähityö? Anteeksi. Mitä tarkoittaa lähityö? Lähityö. Jop. Kenen vuoro? Saa sanoa kuka vaan. Voit sanoa, jos haluat. Täytyy mennä siihen. Joo, hyvä. Eli täytyy olla paikan päällä. Joo. Työ tehdään työpaikalla, eli paikan päällä. Paikan päällä. No, lähityö niin tehdään työpaikalla, niin mitäs tarkoittaa etätyö? Ehkä Kyllä. verkko, joo. Kyllä, eli työ tehdään verkossa tai internetissä. Ja missä etätyötä voi tehdä? Missä kaikkialla? Kotona, kyllä. Yleensä kotona. Esimerkiksi tämä on mun etätyö ja mä teen tätä kotona. Hyvä. No, mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että kasvokkain? Esimerkiksi nähdään kasvokkain. Tavataan kasvokkain. Kasvokkain. Kasvot. Kasvokkain tarkoittaa mun mielestä päiväkoti tai Ei ihan kasvokkain. Jos tässä on kasvot, niin nähdään toisen kanssa kasvokkain. joo, nyt ymmärrän. Kasvo, make up, kasmatolog. Ei ihan. Se ei ole ala, se ei ole työ, vaan miten. Eli nähdään paikan päällä. Eli face to face. Eli Katsotaan. kasvokkain. Eli nähdään, eli ei nähdä verkossa, vaan vaikka mennään kahvilaan, nähdään kasvokkain.
Face to face. No, mitä tarkoittaa hybridityö? Hybridityö. Se on työtä. Se voi olla paikalla tai etä. Kyllä. Myös Työ. se on hybridi tunti. Kyllä. Eli työ, jota voi tehdä paikalla tai etänä. Kyllä. Eli esimerkiksi opettaa koulussa tai opettaa verkossa. No, mikä on toimisto? Toimisto. Office. Kyllä. Eli kirjoitetaan työhuone, toimisto, office. Hyvä. No, mitä tarkoittaa joustava työ? Joustava työ. Joustava. Onko se sama juttu kuin hybridityö? Joustava se on, se Kyllä. tarkoittaa, että se voi vaihtaa Kyllä. joka päivä. Joo. Eli ja myös joustavassa työssä, jos ymmärrän oikein, niin työaika on myös joustava. Eli voi mennä vähän myöhemminkin töihin, ei tarvitse mennä aamulla. Eli joustava työ. Töitä voi tehdä kotona tai työpaikalla. Työajan voi päättää itse. Ja esimerkiksi ei mene kello 8 töihin, vaan kello 10. Näin, esimerkiksi. No, täällä on sitten etätyösopimus, mutta mitä tarkoittaa työsopimus? Työsopimus. Se on paperi, jossa on kirjoitettu kaikki tietoa työstä ja työsuhdetta. Kyllä, paperi. Allekirjoitus. Kyllä, siellä on allekirjoitus. Tosi hyvä. Eli paperi, jossa on tai johon sovitaan työstä, työajasta, työskentely, katsotaan, päästään sisään, työskentely tavasta, eli miten tehdään työtä etänä, lähityötä ja allekirjoitus. Hyvä. Eli se on virallinen Paperi. asiakirja. Joo, paperi, asiakirja. Virallinen asiakirja. Ja etätyösopimus tarkoittaa vain sitä, että se on sopimus, että työtä tehdään etänä. No, mitä voisi tarkoittaa? Vähän tilaa. Yhteisöllinen työtila. Yhteisöllinen. Mitä tarkoit? No, Joo. varmaan se on paikka, jossa me voimme, työtila. Se paikka, jossa kaikki ihmiset työskentelevät. Kyllä. Julkinen paikka, jossa voi Joo. käydä kaikki. Kyllä. Eli ihan oikein, eli se on työtila. Eli
Työtila tarkoittaa workspace, ja se on tila, jossa työskennellään, tosi hyvä. Yhteisöllinen. Mitä tarkoittaa yhteisöllinen? Tiedättekö sanan yhteistyö? Millainen yhteisöllinen? No, juhteis, se on meidän esimerkiksi, mutta sellinen, juhteiso, se on ensimmäinen sana. Kyllä, Ja tosi linen hyvin. on millainen. Kyllä. Joo. No esimerkiksi, onko tämä positiivinen vai negatiivinen sana? Jos on kyllä positiivinen. Positiivinen, joo. Kyllä, positiivinen, eli yhteisöllinen positiivinen sana. Eli yhteisö, mitä tarkoittaa yhteisö? Ryhmä, Kyllä. joukkue esimerkiksi. Kyllä. Bändi. Yhteisö, ryhmä, joukkue. Eli yhteisöllinen, millainen, niin se on positiivinen ja se tarkoittaa ihmisten välistä yhteistyötä. Eli yhteisöllinen työtila, niin mukava työtila, missä voi tehdä yhteistyötä muiden työntekijöiden kanssa. Eli mukavia ihmisiä ympärillä. No, täällä on sana johtaminen. Mitä tarkoittaa johtaa? Etäjohtaminen voi olla verkkotehtätyö. Kyllä, se on verkkoetätyö. Hyvä. Ja mitä tarkoittaa vielä johtaminen? Johtaminen. Johtaja. Johtaja, se on johtaja. Pomo. Ohjaaja. Kyllä, ohjaaja, pomo, johtaja. Hyvä. Ja. Eli johtaja on ohjaaja, pomo. Hyvä. Eli se on sitten leader tai boss. No, pieni hetki. Kirjoitetaan leader, boss. Eli etäjohtaminen on tekeminen, mitä tekee. Eli pomo ohjaa työntekijöitä etänä. Joo, voi olla Zoomissa tai verkossa puhelimissa tehdään työn. Kyllä, aivan oikein. Eli johtamista etänä puhelimessa, Zoomissa, verkossa. Todella hyvä. No niin, nyt kun nämä sanat ovat meille tuttuja, niin meillä tulee olemaan tilanteita, mistä meidän täytyy keskustella. Eli mennäänpäs meidän ensimmäiseen tilanteeseen. Täällä lukee, että haluat sopia live-tapaamisen. Mitä puhut? Kalendari. Kyllä. Tässä täytyy nyt muodostaa lause ja esimerkiksi kysyä pomolta, että mikä päivä sopii. Miten kysytään? Loma tai juhla. Miten keskustele?
Joo. Osaako joku muu vähän vielä auttaa? Miten kysyt tapaamista? No varmaan meidän täytyy sovita aikataulu ja Kyllä. kysyä, milloin on mukava aika. Joo. Kyllä. Eli voit sanoa, hei, meidän täytyy sopia aikatauluista. Täällä on live-tapaaminen. Haluaisin sopia live-tapaamisen. Mitä muuta sanoit? Missä me voimme viettää tapaaminen Kyllä. esimerkiksi Zoomissa, Skype ja WhatsAppilla niin. Jos se on live, niin se on paikan päällä. Eli paikan Paikalla. päällä. Eli Okei. ei ole etätapaaminen. Joo, ja siinä tarvii kysyä, missä paikassa, ravintolassa ja Joo. jossakin vielä, missä sinä haluaisit tavata. Kyllä. Missä sinä haluaisit tavata? Todella hyvä. Ja no niin, nyt meillä on kerrottu, että halutaan tavata. Kysytään missä, mutta meidän täytyy nyt kysyä myös, me ollaan kysytty nyt missä, niin nyt meidän täytyy kysyä, että milloin. Miten kysytään milloin? Mihin aikaan sinä voit mennä tänne Joo. paikalle? Mihin aikaan sinulle sopii? Tai Milloin, anteeksi, onko tämä, milloin on aina aika? joo, eli Ja missä aina paikka? kyllä, eli voidaan kysyä, mikä aika tai milloin tavataan? Tavataan. Kyllä, hyvä. Eli näin. No sitten kokeillaan seuraavaa. Nyt meillä onkin haluat tavata online, eli äsken oli live, niin nyt on etätapaaminen. Eli mitä tämä tarkoitti? Tavataan. Zoomissa. Kyllä. Zoomissa, verkossa. Hyvä. No, äsken me sovittiin lähitapaaminen, niin miten sovitaan online-tapaaminen? Okei, lataa Zoomin sovelluksen. Lataa Lataa, joo, Zoomin lataa. sovellus. Valtamatta. Haluaisin. Jotakin vielä, jos ei onnistu. Joo, nyt kirjoitetaan tämä. Eli haluaisin tavata etänä. Kyllä. Ja nyt meidän täytyy taas kysyä aikaa. Paikka on Zoom, niin nyt aika. Nyt kirjoitetaan paikka. Se on Zoom, mutta aika. Miten kysytään aikaa? Sopiko sulle esimerkiksi Joo. yhdeksän aamulla? Kyllä. Sopiiko sulle esimerkiksi 9 aamulla? Todella hyvä, joo. 9, eli moneltako? Milloin 9? Joo, joo.
Ja hyvä. No, entä jos... Odotapas. Voidaan myös kysyä, passaako sinulle Zoom? Käykö? Mitä on ensimuoto sanoa? Kyllä, se on puhekielinen sana, Aha, aha. eli se on käykö, käydä, eli sopiiko sinulle, sopiiko sinulle Zoom, eli onko ok, passaa, puhekielinen sana. Passata. Käykö, sopiiko, onko ok? Hyvä. No, katsotaanpas sitten seuraava tilanne. Ehdotat, että kollega tekee kalenterin varauksen. Eli nyt on joku esimerkiksi. Meillä nyt on. Mikäs tapahtuma voisi olla töissä? Esimerkiksi halutaan pitää töissä pieni juhla. Kakku plus kahvi. Niin nyt meidän täytyy pyytää kollegaa tekemään varauksen. Tiedättekö, mitä tarkoittaa tehdä varaus? Joo, varmaan se on aikataulu Google-kalendarissa. Kyllä. Joo, ja meidän täytyy lähettää varaus, Varattu aika. joo, varata aika kollegalle sähköpostiksi. Kyllä. Hyvä. Eli Ja hän voi saada miten se kutsua. Ja hän voi saada viestit, jossa on kirjoitettu aikataulu ja lisätietoa. Kyllä. Hyvä. Eli meidän täytyy tehdä aikavaraus ja lähettää muille kutsu. Kutsu invite, kutsu ja lähetetään sähköposti viesti, missä on kaikki tiedot juhlasta. Vaikka näin. Voi olla myös palaveri. Mitä tarkoittaa palaveri? Sama juttu kuin kokous. Kyllä, sama juttu kuin kokous. Joo. Hyvä. Voi myös sanoa, että hei, meidän täytyy pitää palaveri vai kokous. Voitko varata ajan kalenterista? Noin. Esimerkiksi näin. No sitten ehdotat pomolle, että teet etätöitä. Eli miten sanot pomolle, että haluat tehdä etätöitä? Pomo ehdottaa, nyt se on Meidän ruhman esimerkiksi. kyllä, nyt esimerkiksi mä oon nyt pomo,
Niin miten sanot mulle, että sä haluat tehdä etätöitä? Ensin pitää tervehtiä. Anteeksi. Kyllä, eli anteeksi. Mä haluan. Mä haluan tehdä etätöitä. Kyllä, tehdä etätöitä. Haluatko tehdä yhtenä päivänä etätöitä vai koko ajan etätöitä? Kaikki vastaa eri. Esimerkiksi minulla sopii viikonloppu aikana. Kyllä. Eli voi esimerkiksi kysyä, että haluan tehdä etätöitä viikonloppuisin. Joo. Kyllä, eli voi kysyä, että haluan tehdä etätöitä viikonloppuisin, tai sitten voi sanoa, että haluaisin tehdä etätöitä esimerkiksi ensi viikolla, koska lähden ulkomaille, vaikka näin. Eli voi kysyä, etätöitä tekee aina viikonloppuisin etätöitä tai esimerkiksi vain yhdeksi viikoksi, mutta muuten tekee paikan päällä. Hyvä. No sitten, mitä puhut, kun et tykkää tehdä etätöitä? Minulla on parempi, jos minä olen toimistossa, en halua tehdä etätyö. Kyllä. Minulle olisi parempi tehdä töitä Toimistossa. toimistossa. Etätyö ei käy hyvä mulle. Kyllä. Eli etätyö ei sovi minulle. Mulle. Kyllä. Hyvä. No, mä esitän teille kysymyksen. Eli tykkäätkö tehdä töitä etänä vai paikan päällä? Minä tykkään etätyö, mutta nyt minun kieli tydyttävä. Kyllä, eli minä tykkään tehdä etätöitä tällä hetkellä, tai nyt joo. Tällä hetkellä. Oikeasti joo. Mun kielitaito on tyydyttävä. Kyllä, joo. Hyvä. Entäs muut, tykkäättekö tehdä teitä etänä vai paikan päällä? Minä tykkään tehdä töitä paikan päällä. Kyllä. Tykkäätkö, että työskentelet ihmisten kanssa? Joo. Kyllä. Minä tykkään tehdä töitä paikan päällä. Tykkään työskennellä ihmisten kanssa. No, haluaako vielä joku sanoa, tykkäätkö tehdä etätöitä vai lähitöitä? No, mä tykkään molemmista. Joskus on kiva tehdä töitä kotona. Otetaan tänne. Mutta tykkään myös työskennellä paikan päällä ihmisten kanssa. Molemmat ok opettaja. Siksi me asumme Euroopassa. Kyllä. Elämä on vaikea ja kallis. Kyllä. Olen samaa mieltä.
Sen No. takia tarvii etätyö lisäksi työ. Kyllä. Lisätyö. Etätyö. No, mennäänpäs. Sinua harmittaa, kun et tapaa pomoa kollegoita koskaan. Harmittaa. Mitä tarkoittaa harmittaa? Onko se positiivinen vai negatiivinen? Jos mua harmittaa. Negatiivinen. Kyllä, eli Negatiivinen. kyllä, negatiivinen tunne. Kyllä, eli tämä voi olla. Milloin harmittaa? Esimerkiksi minä olin autolla ajaminen aikalla ei sopi. Harmittaa se paikana. Kyllä. Eli nyt meitä harmittaa, kun ei tavata, nähdä, tavata. Nähdä, tavata. Niin miten sanotaan? Pitää esimerkiksi ehdottaa tapaamista. Esimerkiksi mun täytyy oman on, koska ei nähdä kollegia. Kyllä. Eli voitaisiin esimerkiksi sanoa moi. Meitä nyt harmittaa, eli mua harmittaa, että nähdään harvoin. Sitten voitaisiinko tavata? Mikä oli se sana, kun tavataan paikan päällä? Muistatteko? Liittyy tähän. Alko koolla. Nähdään. Kasvukäyn. Kyllä, kasvokkain. Voitaisiinko tavata kasvokkain? Hyvä. Ja sitten kysytään aikaa. Milloin teille sopii? Hyvä. Eli kasvokkain nähdään paikan päällä. Hyvä. No katsotaan, mikäs täällä oli. No nyt sun täytyy kertoa pomolle, että haluat jonkin etätyövälineen. Mikä on työväline? Työväline. Siinä on sana työ ja sitten väline. Norman, se on esine. Kyllä. Esine, jonka avulla voidaan tehdä jotakin. Eli työväline on esine, jonka avulla voidaan tehdä töitä. Töitä. Eli nyt me ollaan etätöissä, niin mitä välineitä, työvälineitä voi tarvita etätöissä? Esimerkiksi tässä on yksi ja täällä. Mitä etätyövälineitä voi tarvita? Keskustella. Kyllä, keskustelu, eli tarvii kuulokkeet. Mitä muuta voi tarvita, kun tekee etätöitä? Tietokone. Tietokone, kyllä, Tietokone. tietokone. Hyvä. Mitä muuta voi tarvita? Rauhallinen paikka. Kyllä. Rollaakin.
Sitten esimerkiksi kamera ja tietokonehiiri, eli hiiri. Joo. No tässä on nyt etätyövälineitä, niin miten kysytään pomolta jokin näistä työvälineistä kotiin? Eli nyt sun täytyy sanoa, että moi ja mitä tarvitset? Kysyä. Kyllä, nyt pomolta täytyy kysyä, koska sinä tarvitset nyt jonkin työvälineen, tässä on työvälineitä, niin täytyy kysyä pomolta, että saatko ottaa kotiin esimerkiksi Esimerkiksi työvälineen. moi, voisitko tilata kuljetus vai koska Joo. tarvitsee kuljetus ja hakea kaikki minun työvälineitä työstä kotiin. Kyllä. Voisitko tilata postikuljetuksen työvälineilleni minun kotiin? Se on helpompi. Kyllä. Haluan tehdä töitä kotona. Mutta myös esimerkiksi voin sanoa moi. Mulla meni esimerkiksi vaikka kuulokkeet. Nämä on kuulokkeet. Eli kuulokkeet rikki. Voi Voitko? olla Joo. huminaa. Kyllä. Eli voit. Oi, anteeksi. Voitko lähettää tänne minulle huomenna, tai voitko lähettää uudet kuulokkeet minulle huomenna? Kyllä. Hyvä. No katsellaanpa sitten lisää. Taukoliikuntaa. Ehdotat jotakin taukoliikuntaa kollegoillesi. Mitä tarkoittaa tauko ja mitä on liikunta? Tauko, vapaa-aika, Kyllä. töissä on, Lyhyt. koulussa on. Kyllä, lyhyt vapaa-aika. Joo. Töissä. Koulussa. Hyvä. No, mitäs oli liikunta? Liikunta, sport. Kyllä. Harrastaminen. Kyllä. Eli kirjataan tähän break ja liikunta, urheileminen ja kirjataan sport. Eli taukoliikunta tarkoittaa sitä, että kun on lyhyt vapaa-aika, niin tehtäisiin joku liikunta. Esimerkiksi venytellään tai käydään ulkona kävelyllä. Niin mi Anteeksi, ja. onko Suomessa taukoliikunta, työskentely? Todella harvoin. Joillakin työpaikoilla voi olla. Mutta itse en ole tehnyt taukoliikuntaa tai kukaan ei ole kysynyt. Mutta esimerkiksi koulussa, kun olin oppilas, niin opettaja saattoi pitää meille lyhyen taukojumpan 5 minuuttia. Eli kun oltiin istuttu kauan penkeillä, niin noustiin hetkeksi ylös ja venyteltiin. Ja Koulussa on. Onko eri paikalla? koulussa on muutenkin liikunnan tunteja,
Mutta ihan vaikka jos on pitkä koulupäivä, niin opettaja voi hetkeksi sanoa, että nouskaa ylös ja venytellään hetki ja jatketaan sitten opetusta. Eli taukoliikunta on lyhyt jumppa. Esimerkiksi noustaan ylös, tehdään hyppyjä, venytellään, stretch. Kyykkyä. Kyykkyjä, kyllä, kyykkyjä. Kyykkyjä. Hyvä. Eli voi esimerkiksi sanoa, että mä oon istunut niin kauan paikallani. Ja nyt miten ehdotetaan taukoliikuntaa? Tehtäisiinkö? Miten ehdotat lyhyttä jumppaa Hei, kollegoillesi? Joo. hei. Minä kuulen, että kolmannessa kerroksessa on tennispöytä. Oi. Minä kuulin. Haluatko? Hei, minä kuulen, että kolmannessa kerroksessa on tennispöytä. Haluatko mennä Pelaamaan. pelaamaan tennistä, kun meillä on tauko? Kyllä. Haluatko mennä pelaamaan pöytätennistä mun kanssa, kun meillä on tauko? Tosi hyvä. Todella kiva taukojumppa. Ja sitten voi myös sanoa, että mä oon istunut niin kauan paikallani, voidaanko tehdä nopea taukojumppa? Joo. Kyllä. Esimerkiksi tämän tunnin jälkeen voi tehdä nopean taukojumpan, kun on istunut tietokoneen äärellä. No sitten katsotaan, mitä vielä täällä on. Oi. Katsotaanpas. No, mitä mieltä olet? Mitä otetaan tämä kysymys täältä? Tai tämä. Eli etätyön ongelmat. Mitä ongelmia voi olla etätöissä? Mitä ongelmia? Esimerkiksi huono vointi, koska sinulla ei ole liikunta. Kyllä. Ja jos istut kotona tosi paljon aikaa, sinulla on sitten Kyllä. ongelmia realiteetti. Ja vielä kotona varmaan on tosi rauhasta. Ja sitten sinulla on vaikea aloittaa tehdä töitä toimistossa, Kyllä. koska Eli sinä tottuu tottuu. kyllä, hyvä. No, mitä muuta voi olla? Verkko-ongelmat. Kyllä, aivan oikein. Verkko-ongelmat. Hyvä. Eli on todella vaikeaa tehdä töitä, jos netti ei toimi. Hyvä.
No, mitä muita ongelmia voi olla? Naapuri voi häiritse sinua. Kyllä, naapuri häiritsee. No, mitä ongelmia voi olla esimerkiksi, jos on lapsia? Joo, lapset yleensä olevat enemmän häiritsevät kuin naapurit. Lapset äänivät tosiaan sitä Eli lapset voivat häiritä aikuista. Ei pysty keskittymään töihin. Kyllä. Ja yksi asia, mitä mä kans mietin, niin varmaan jos jokin laite, esimerkiksi tietokone, menee rikki, niin ei saa nopeasti uutta tietokonetta. Eli ei pysty heti jatkamaan töitä. No, entäs sitten, mitä ajattelette, millaista työ on tulevaisuudessa? Onko etätyö tulevaisuutta vai tehdäänkö tulevaisuudessa enemmän lähitöitä vai hybriditöitä? Mitä mieltä? Mikä on työskentelyn tulevaisuus? Tulevaisuus, future. Eli millaista työ tulee olemaan? Millaista työ tulee olemaan? Minun mielestä hybridityö on paras tapa, koska joskus ei voi tehdä kaikki asiat etätyönä. Kyllä. Eli voi hoitaa osan etänä ja osan lähellä. Kyllä. Mitä muut on mieltä? Minä olen samaa mieltä. Kyllä. Minusta on lähityötä on parempi, jos teillä on iso joukko, koska kun joukkue tekevät töitä yhdessä, heillä on enemmän ymmärtäminen, mitä on parempi tehdä. Jos on tärkeä yhteinen töitä. Kyllä. Kyllä, eli isossa ryhmässä on parempi tehdä töitä yhdessä. Silloin ymmärtää muita paremmin. Kyllä. No, mitäs muut? Minun mielestä ja samakin. Sen takia tarvii meillä yhdessä työ. Kyllä. Eli mä olen... Ryhmätyö. Kyllä. Täytyy tehdä töitä yhdessä ryhmässä. Kyllä. No, onko vielä ajatuksia? No, otetaan sitten vielä tuosta tämä, eli tässä on väite, eli etätyö on hyvä juttu, niin miksi etätyö on hyvä juttu? Miksi etätyö on hyvä juttu? Joka päivä eri asiasta keskustele, hauska. Kyllä, eli
Työskentely on hauskaa. Kyllä. Mitä muuta? Ei tarvitse mennä töihin. Kyllä, eli ei tarvitse mennä töihin, vaikka tekee töitä. Se auttaa säästää aikaa, paljon kyllä. aikaa. Ei tarvitse laittaa puku, jos olet toimistossa. Totta, totta. Voi olla vaikka likaisessa teepaidassa töissä. Etätyöskentely säästää aikaa. Mitä muuta etätyöskentely säästää? Aikaa, mutta esimerkiksi rahaa, kyllä. Ja jos menee autolla. Joo, oikeasti. Kotona sohvan päällä makaan tehdä. Kyllä, eli töitä voi tehdä sohvalla makoillessa. Kyllä. Ja. Hyvä. Kyllä. Ja, ja myös voi tehdä töitä toisella paikkakunnalla. Ei tarvitse muuttaa. Esimerkiksi jo... ja se on säästää mielenterveys. Kyllä. Kirjoitetaan säästää mielenterveyttä. Kyllä. Säästää mielenterveyttä. Hyvä. Jes. Katsotaanpas. Menin muutaman dian ohi. No, täällä on tällainen. Eli mitä työtä ei voi tehdä etänä? Mitä mieltä olette? Mitä työtä ei voi tehdä etänä? Rakennustöitä. Kyllä. Olisi vähän outoa. Rakennustöitä ei voi tehdä etänä. Mitä muuta ei voi tehdä etänä? Esimerkiksi kampaaja, lähihoitaja, siivoja. Lähihoitaja. Siivoja. Siivoja. Olisi vähän hassua pyyhkiä pölyjä netin avulla. Linja-auton kuljettaja. Kyllä. Ehkä kokki. Kyllä, kokki. Joo, kokki. Paljon. Paljon töitä. Ammatti paljon. Lastenhoitaja. Kyllä. Ja kirvesmies. Paljon. Kyllä. Eli on paljon töitä, mitä ei voi tehdä etänä. Hyvä. Hyvä. No, katsotaanpas. No, mitä töitä voi tehdä etänä? Mitä töitä voi tehdä etänä? Tulkki. Tulkki, kyllä. Tulkki. Opettaja. Kyllä. Tulkki. Opiskelemaan. Kyllä. Opettaja. Ohjelmoija. Kyllä, ohjelmoija. Hyvä, joo. Tosi hyvä sana. Joo, verkossa on paljon myyjä. Kyllä, eli verkkomyyjä. Mitä muuta? Neuvoa. Kyllä, eli onkohan se neuvonantaja? Eli voi neuvoa.
Kyllä. Neuvoa. Neuvoa. Eri asiasta paljon neuvoa. Kyllä. Neuvoa. Hyvä. Miten muuta? Kyllä. Onko vielä jotain, mitä voi tehdä etänä? Voiko esimerkiksi arkkitehti? Opiskella. Voi opiskella, kyllä opiskeluukin on työ. Opiskelu. Eli on paljon töitä, mitä ei voi tehdä etänä, mutta on myös töitä, joita voi tehdä etänä. Kyllä. No, täällä on sitten vielä tällainen kysymys, kun minä ja etätyö, niin tekisitkö mieluummin töitä etänä vai paikan päällä? Jos esimerkiksi ammatti ei vaikuta tähän, eli jos voisit tehdä ihan mitä vaan, niin tekisitkö ennemmin etänä vai paikan päällä? Eli No, minä olen. molemmat. kyllä. Eli tekisin molempia. Molemmat, joo. Kyllä. Entäs muut? Minä myös olen etätyö ja minä olen töihin, oi, Joo. töissä paikan päällä ja pidän molemmat. Kyllä. Tykkäät molemmista. Tykkään molemmista. Ja Minä etänä. Joo. haluaisin ensin suoraan kolme, viisi vuotta sitten minun kieli on parempi voi olla sitten jatko etänätyön. Kyllä, eli voi kirjoittaa, että kun kieli paranee, voin tehdä vaikka enemmän etätöitä. Kyllä, hyvä. No, onko vielä ajatuksia? Onko joku, joka tykkää tehdä vain etätöitä? No, esimerkiksi minä tykkään opettaa etänä. Mutta joskus paikan päällä opettaminen on helpompaa, koska etätyöskentelyssä välillä netti vaikuttaa opettamiseen. Joo. No, kello alkaa olemaan nyt 5 ja meillä on nyt kaikki diat käytynä läpi, niin kiitos paljon teille kaikille osallistumisesta ja aktiivisesta juttelemisesta. Ja ensi viikon sunnuntaina kello 4 on taas 6 ilmainen tunti. Okei, minä haluan. Kyllä. Kiitos. Kaikki saa Kiitos, hei tulla. vaan. Kiitos, moi. Kiitos, Nähdään. nähdään. Kiitos, moi moi. Moikka.